Me startattiin yrittäjän päivän kunniaksi digiloikka-haaste, jossa hakijoiden joukosta valittu yksi yritys saa käyttöönsä 3 meidän ammattilaista 2 työpäivän ajaksi maksuttomasti. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että me tullaan sinne yrityksen tiloihin esimerkiksi tekemään kasvua ja myyntiä edistäviä toimenpiteitä digitaalisissa kanavissa. Eli esimerkiksi vaikka nettisivupäivityksiä, sisältöjä ja mainontaa eri kanavissa. Tällä haasteella meillä on tarkoitus saada lyhyessä ajassa mahdollisimman iso vaikutus, eli reilu parannus nykyiseen toimintaan ja ihan sitten konkreettisia myynnillisiä tuloksiakin. Ja sen takia me keskitytään suunnitelman lisäksi toimenpiteisiin, ettei se jää se toteutus vaan ideatasolle. Ja lisäksi sovitaan seurantajaksosta, koska ihan parissa päivässähän me ei tuloksia toimenpiteille nähdä. Idea tässä haasteen taustalla on semmoinen, että me ollaan mietitty, että kuinkahan paljon me voitaisiin saada lyhyessäkin ajassa aikaa ja autettua jotakin suomalaista yritystä ja yrittäjää. Ja samalla siis halutaan haastaa sekä itteemme että sitten tarjota meidän apua meidän osaamisen muodossa. Lisäksi tämmöinen haaste voi olla aika mukavaa seurattavaa ja ihan mielenkiintoinen kulma tuohon meidän käytännön työhön. Me kuvataan tästä haasteesta videosarja, jossa me halutaan tuoda esille sitä meidän osaamista, näyttää noita toimenpiteitä, mitä ne on käytännössä, mitä kaikkea tuolla digikanavissa voi tehdä ja tietenkin sitten näyttää, että miten me onnistutaan tässä haasteessa. Lue lisää tuosta alta ja hae mukaan tähän haasteeseen.